Tässä aloitus ilmaan. Kosonen ottaa ylös ja sitten... Thank you.
Anssi Vesa. Thank you.
Yeah.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
kapteeni Marko Pano Ketänä ja tilalle yksilöllisen Noomattomas Tiinen.
Intercity-tiimissä. Uudessa taksikerroksisessa Intercity-palvelulaussa. Osuimassa lempipaikka, perhekyppä ja vallanhoitokyky. Perhelinullakin päin. Jo 30 perhettä. Yksi alle 17-vuotias lapsi aikuista kohdettu pääsee maksuun. Keski-Savon oppimiskeskus järjestää perus- ja aikuiskoulutusta seuraavilla alueilla. Metsätalous, tekniikka ja liikenne, kauppa ja hallinta, ravitsemis- ja talousalue, kaupunkihoitoalue. Lisäksi oppisopimuskoulutus. Meillä on mahdollisuus suorittaa ylioppilastutkinto muiden opintojen ohessa sekä osallistua lentopallovalmennukseen. Ota lyhyen. Thank you.
kapteeni Mietsäli.